Joo, tässä taas. No, Suomen NATOon pääsy ja Ruotsi myös on kai hieman vaikeutunut, ainakin jo jonkin aikaa. Tässä, että Turkissa ollaan vähän äkäisiä siitä, että esimerkiksi suomalainen pilapiirtejä siitä, kuitenkin hieman Erdoganin vaatimuksista sinänsä, että kuinka paljon pitää antaa terroristeja Suomen ja Ruotsin Turkkiin, että tulee NATO-jäsenyys hyväksyttyä sinänsä. Ja neuvottelut, jotka on vähän mennyt, että USA ei antanut periksi, sanoi, että vasta kun sä hyväksyt NATO Ruotsiin ja Suomen, niin sitten voidaan puhua hävittäjäkaupoista. Mietin, että miten tässä nyt tapahtuu. Sopivalla määrä kiristystä, lahjontaa ja uhkailua saa aina tuloksia aikaa. Mutta nyt katsotaan sitten, että miten tässä menee. Vai ollaanko tässä nyt pelaamassa Turkkia ulos NATOsta? Tähän on sinänsä, NATOssa pitäisi olla niin kuin demokratia, länsimainen demokratia, jolla on nämä perusarvat sinänsä. Turkki ei enää kovin paljon näitä täytä. Mutta ehkä tässä länsimaat odottaa Turkin vaaleja. Erdogan kuulemaa aikaisti niitä. Ehkä se kuvittelee voittavansa sitä sinänsä, että tässä keväällä, kesällä on Turkin vaalit. Ja siinä sitten nähdään, että mihin se maa kallistuu sinänsä. Ja tietysti Erdogan on vähän tasoittanut kisaa pistämällä opposition kilpailijoita vankilaa, että se hieman helpottaa vaalien voittoa sinänsä. Mutta katsotaan, miten käy. Ehkä tässä oikeasti on, että länsimaat kattelee, että mitä tässä tehdään tuon Naton suhteen Turkille sinänsä. Geopoliittisesti se on tärkeässä paikassa, mutta se on vähän nyt ongelmallinen sinänsä. Eli ehkä sinne uusia hävittäjiä myydäkään sinänsä. Odotetaan, että se hyväksyy Suomea ja Ruotsin sinänsä. NATO ja sitten katsotaan. Ja ehkä ne oikeasti katsoo, ja miten se Erdogan pysyy siellä vallankahvassa kiinni, vai heivaako kansa sen pihalle. Siinä vaiheessa sitten on vähän uuden johdon kanssa on vähän helpompi puhua. Tai Erdogan voittaa vaalit ja päättää pysyä sinänsä. Tietääkseni Suomessakin on sanottu, että se on islamistinen presidentti, ja onhan siellä vähän mielenkiintoisia näkemyksiä ollut sinänsä. Eli se voi näyttää siltä, että se yrittää viedä Turkkia diktatuurin suuntaan, ja sitten tuleekin ongelmia sinänsä. Ja voi siinä olla, että se heitetään NATOsta pihalle, mutta Turkki ei ole Venäjä-ystäviä, niillä on hemmetinmoista Kiinaa ollut vuosisatojen tai tuhansia aikana, että tässä ei ole mitään uutta, parhaat frenemit sinänsä. Ja mehän nähdään vielä, miten Ukrainan sodassa sitten käy, että onko Venäjä YK:ssakaan kovin pitkään sitten, kun tämä juttu, tämä draama on päättynyt. Tosin hyvin väkivaltaisesti se jollain tavalla päättyy. Mutta tämä on tätä perusneuvottelutaktiikkaa tietyssä määrin. Kumpikin osapuoli uhkailee lahjoa ja järjestelee kaikenlaista, että hei, me nyt halutaan tänne ja jotain sitä seuraa. Ja ehkä tässä on niin kuin länsimaalta pelaajat, että katsokaa miten heikko teidän johtajanne on, se ei pystynyt edes sopimuksia tekemään, vaihtakaa se, niin sitten voidaan puhua uudestaan. Katsotaan miten Turkissa käy. Ehkä minäkin toivon, että se Erdogan lentää lopultakin pihalle, niin ehkä Turkkikin saa jonkun vähän järkevämmän hallitsijan, mutta ottaa huomioon minkälaisessa sotkussa se maa on ja minkälainen on, niin no, en mä nyt tiedä paraneeko se johto välttämättä vaihtumalla. Siinä on paljon ongelmia sillä maalla tässä vaiheessa. Mutta pahemmaksi ne muuttuu, mitä pidempää suuttaa, niin Erdogan siellä on. Tässä kaikki. Jatkoja.